Moi. Joululahjahitti on tietenkin tää vanha kunnon roskien kerääjä, joka on nimetty uudelleen selfie-kepiksi. Idea on yksinkertainen, tällä pystyy hienosti etäännyttämään itsensä. Me kokeillaan tehdä tällä selfie-kepillä nyt yksi pieni temppu. Jouluinen magic. Tässä on temppuilla voitte huijata vaikka joulupukkia. Jos teidän isä polttaa tupakkaa, niin jemmatkaa yksi tämmönen ennen pukin tuloa talteen. Ja kun pukki tulee ja kysyy, että no Ville, ootko ollut kilttinä, mitkä on vuoden toivomukset, niin sanotaan, että mun ainoa toivomus on se, että isä lopettaisi tupakan polton kokonaan tänä jouluna. Mutta se pukki voi mennä aika vakavaksi. Se ehkä jatkaa siitä, että voitko vaikka Ville laulaa jotain, niin voit sanoa, että ei, tänä vuonna ei tule lauluja, tänä vuonna tulee pieni taikatemppu. Se tehdään tällä tupakalla ja sieraimella. Se on suurin piirtein täältä. Jos se pukki sen jälkeen katsoo teitä vakavana ja sanoo, että kuule poika, on ollut viimeinen kerta, kun teet tämmöistä pukin tupakoilla, niin uskon, että viesti on mennyt perille. Mä toivotan sulle oikein mahtavaa, rauhallista, hyvää joulua ja kaikkea hyvää ensi vuodelle.